Elinora. Oi! Kuka toi on? Sä tuut mun luokse yöksi, tiesitkö? Sä jäät sinne yöksi. Koko yöksi. Älä äiti niin. Se... Ei! Hei! Myöhemmin. Kiitos. Kiitos. Onko se? Laita tonne koriin. Kori. Laita sinne. Mennäänkö sitten tästä? Hei! Onko hyvää koiran korvaa? On hyvää koiran korvaa. Sori siitä. Sori. Noniin. Wow, onpa hieno. Onpa tosissaan hieno. Oh. Menikö se kokonaan sun suuhun? Kivaa! Oho, huppi. Tee näin. Haluatko kokeilla? Otetaan sulta räkää pois nenästä kohta. Sun oli tarkoitus soittaa sillä. Tossa. Koira. Ponk. Onko se siellä? Onko siellä kivaa? Siellä on kivaa. Haluatko vaan katsoa? Kato vaan. Joo. Minulla on kohta avata sitä. Se on kiinni, mä huomaan. Menikö se sinne alle? Menitkö sinne alle hakemaan se ohjaamme? Haluatko se sen ottaa mukaan? Ota vaan. Autanko mä vähän sen sua? No niin, nyt se tippuu sinne se ohjaaja. Se on varmaan vähän painava. Otetaanko se tänne? No niin. Laitetaan se tänne. Vau, onko se mulle? Kiitos. Vai ei vielä? Otatko sen takaisin? Ota takaisin sen. No niin. Oho. Onko se vähän painava? Syödäänkö lisää? Kuinka huonosti syöt? Lisää? Maistuuko lisää? Joo. Paljon kynttilöitä, valoa loistaa.
taakse jää. Uusi vuosi, vanha taakse jää. Uusi vuosi, vanha taakse jää. Ystävä yllättää. Si. Uusi vuosi. Oho, oho. Kiitos. Hyvä. Oho. Kiitos. Meneekö se sinne ollenkaan? Soita ja mennä sinne. Ei se mene sinne. Kiitos. Maistuisiko maito sinne? Oh, jee! Vähän maitoa. Ole hyvä. Elinora, tätin kulta. Ootko tätin kulta? Täti. Osaako Elisa sanoa täti? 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 Niin. Oh, joo. Ja koira. Elinora. Sano moi. Moi. Sano moi, Elinora. Sano moi sinne. Moi. Oho, taas se oli suussa. Oh, herregud. Siellä olisi ollut veitsi. Me tutkitaan kaikki paikat nyt. Nyt on syöty, on puhas vaippa. Sitten voidaan tutkia kaikki paikat. Aluksi mentiin vähän lepäämään tonne Petiin juomaan maitoa, mutta sitten kun oltiin levätty, niin sitten haluttiin tulla tutkimaan. Onhan nyt kuitenkin uusi vuosi. Ei silloin voi aikaisin mennä nukkumaan. Oho, mihin sä menit? Mihin sä menit? Sä menit sinne taakse. Oho. Oho, mitä siellä on? Tiedättekö, mä voin paljastaa, mitä siellä on? Siellä on kaljatölkkejä. Oho. Oho. Meinaatko sä ite nousta seisomaan siihen? Oi oi. Mistä sä meet? Temppuiletko sä? Oho. Hui. Tässä on Elinora lemppilelu. On lemppilelu tämä on. Laitettiin valo sinne. Pyykit sisällä. Noin. Sitten laitetaan toi kiinni. Sitten. Se on lämmintä se vesi. Se on lämmintä. On lämmintä se vesi. Laitetaanko ankat pesulle? Kato, ankat pitää pestä. Ankat menee veteen. Näin. Sitten tonne, toi ja sitten tää. Kato, ne ui siellä. Ne pitää pestä.
Ne oli likaisia. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Maistoiko sitä vettä? Oho. Varovasti. No nyt on vähän märkänä. Kaikki. Siellä ei enää vettä ollenkaan. No niin. No niin. Nyt on pöksyt kyllä täysin varmaan vaippakin. Mennäänpä vaihtamaan. Huomenta. No, miten Elinora nukkuu? Miten sä nukuit? Nukuitko koiran kanssa? Joo. Niin, koiran kanssa nukkui siellä. Joo. Siellä nukuit. Oliko siellä hyvä nukkua koiran kanssa? Joo. Elinora nukkuu. Nukkuu. Aina välillä nukkuu. Niin, kyllä sä nukuit. Mutta kuka haluaisi vielä nukkua, niin on täti, koska kellohan on 5.50. Kello on 5.50. Mutta Elinora nukahti silloin 18.30. Niin. Nyt on aika jo herätä ilmeisesti. 5.50. Ei tai tässä yskyttääkö se jostain syystä, mutta vähän tekisi meillä, mutta se alkaa yskyttää. Tough time deciding between her and someone else. And guess what, Leo? If it's a tough decision, maybe you should, I don't know, learn more things about them so that you know if you're compatible and that if you'd actually get along instead of just talking about, oh my god, it's so tough, I don't know what to do. You're here with them right now. What do you mean? Like, this is your time. This is your chance to learn about them instead of just moping about how you can't decide. You've let me know that I'm your strongest connection. You've given me a lot to think about, so I'm gonna continue to talk about nothing for the next 45 minutes. Koira mukaan. No niin. Onni. Sataako ulkona lunta? Aha, niinkö? Joo. Aha. Ja mitä sitten? Pom? Oho, no siellä on jännä. Mitä siellä tietokoneen sisällä on? Siellä on tietokone. Aika hurja.
No niin. Ootko sä nyt valmis päivään? Ootko? Oho. Sanotko, että kakka? Sanoitko se kakka? Ei. Kakka on tullut jo aamulla. Onko sulle tullut uudestaan kakka? Ei kakka. No niin. Nostaako täti sinut sieltä? Oho. Sähän siellä ihan omilla jaloilla oot, kuule. Hei, muista ottaa koira mukaan. Nappaappa koira. Nappa koira. Joo. Aha. Koira, no niin. Vau. Mitä se tarkoittaa? Se on japania. Kato, tosta painaa. Sitten se sanoo se uudestaan. Se tarkoittaa riisiä. Vau. Gohan toucha desu. Gohan toucha desu. Mitä se tarkoittaa? Kato, tosta. Gohan toucha desu. Taas meni. Kato se karkusa kahdessa. Haluatko että sen on hitaampaa? Paina tosta. Sushi toucha kudasai. Oho, mitä me kato sushi? Sushi on itse. Minun kohdassa. Se on vettä, jauho ja riisiä. Gohan to sushi desu. Riisiä, no riisiä ja sushi. Hyvä. Ja riisiä, eli gohan. Siitä. Hyvä, sit paina tuota. Hyvä. Hienosti. Noin. Continue. Oi, me voitettiin. Kato. This game is designed exclusively for people with memory and sleep loss. Mahjong Club. Play this game for 30 minutes every day and it will greatly help with your memory and sleep. You'll even look younger. No annoying ads, no Wi-Fi needed, 100% free to download. Moi moi. Hyvä, vilkuta nyt. Noin, vilkuta. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Noniin. Moi moi. Moi moi. Okei. Okay. Hei kaveri. Tuokko sen tänne, niin täti laittaa roskikseesi. Tuo, ei kun se on roska. Tuo tänne. Tuo tädille. Tuo tädille se. Tuo. Tuo kiltisti tuo. No niin, hyvä. Tuo tänne. Hyvä. Hyvä, hienosti. No niin. Saako tänne? Saako tänne sen? Ei, kun tänne. Anna tänne. Se on roska. Elinora. Anta tänne. Laita tutti suuhun. Tutti suuhun. Tule tänne. Nyt se on. No niin. Tuo tänne. Anna tädille. Anna tädille. Elinora, ei. Elinora. Anta tänne. Laita tutti suuhun. No niin. Anta. Elinora, anta tänne se. Elinora, anta tänne. No nyt, kiitos. No niin, kiitos. Semmonen roska löytyi. Noniin, siinä oli Elinoran uusi vuosi 2024-2025. Oho.